Joo, motherfuckers. Soitaan viikon päästä. Kesän viikonkeikkoa chillifesteillä. Ravistellaan hei kai. Poppa kesän viimeinen. Vähän esiherkkuja, miten päästään tähän chillitunnelmaan. Tässä on grande finale. Nugget jooki ja tullinen chilimurska. Katsotaan miten käy. Sitä maistelemaan vähän chilisoosia. jos vaan saadaan auki. Päästään action. No niin, kentää ravistaa. Oi saatana. Kunno. Tommonen satsi naga. Töttödödö. This might be my judgment day. No otappa tästä. Polta. Jätti vaan tolleen. Ei tuu. Nyt potki nyt. Onks hiki? Oh. On sitä vähän maista. Oh my god. Tää kaikki oli sun idea. Ei, itse asiassa se oli poppamiehen idea. Ai niin on. Tehdään pieni jäädä johonkin joku epäsleipä väliin. Payback time.